Seuraavaksi me saadaan kuulla paneeli, jossa tullaan keskusteleen seurakunnista erilaisissa urbaaneissa ympäristöissä. Paneelin moderaattorina toimii meidän seurakunnan pastori Jarkko Linkvist ja vieraina paneelissa on Isokirjaopiston opettaja Markku Ojaniemi, muusikko Roni Lempiäinen, lapsityön koordinaattori Katja Kastila ja Pirkkalan kampuspastori Jaakko Pasanen mä ainakin odotan innolla tätä. Mä oon vähän kuullut jakelta jotenkin pieniä äh, vinkkejä, mistä tässä paneelissa tullaan keskusteleen. Ja, ja tota noin, niin odotan innolla. Paneeli, olkaa hyvä. Urbaani paneeli. Mulla on siis tosi suuri ilo saada houstata tällaista jengiä täällä tänään tuolta pohjoisempaa Suomesta, Meillä on Katja, joka on tosiaan valtakunnallisen liikkeen lapsityön vetäjä tällä hetkellä. Chairman, niin kuin sanotaan. Ja tota, sitten meillä on, on tuolta päästä lähdetään mun vanha kirkkohistorian opettaja, vaikka ei olekaan vanha, mutta silti entinen minun kirkkohistorian opettajani, teologi ja myös kasvatustieteilijä, niin kuin Katjakin on. Ja tota, myös lähetystyön tekijä, hän on Markku Ojaniemi. Sitten meillä on Urbaanin kontekstin asiantuntija, muusikko Roni Lempiäinen Etelästä, tosi kiva kun sä oot täällä. Ja Jaakko, mun ystävä, ystävä ja myös meidän pastoritiimin jäsen, Pirkkalan kampuspastori täältä, täältä Tampereelta. Ja itse asiassa tuosta naapuripitäjästä Pirkkalasta. Öö, onko jotain lisättävää, miten mä esittelin teidät, vai menikö tämä ihan oikein? Okei, eli me puhutaan siis nyt seurakunnan haasteista urbaanissa ympäristössä. tässä on mulla neljä asiantuntijaa ja me pöyhitään tätä nyt seuraavat minuutit. Ollaan kuulolla ja mä luulen, että ehkä Jumala haluaa puhua meille, miten saavuttaa kaupunkeja ja urbaaneja ympäristöä. Kun puhutaan, mitä tarkoittaa urbaani yleensäkin, niin mun mielestä se voisi kiteyttää, että se on oikeastaan sama kuin kaupunkiympäristö. Tai, tai urbaanit ihmiset, voitaisiin sanoa niin oikein kiteyttäen ja yksinkertaistaen kaupunkilaisiksi. Urbaani väestö on kaupunkilaisia. U Urbaanin yksi lyhyin määritelmä, minkä mä löysin, oli tämmöinen kuin density with diversity, erilaisuutta tiheässä. Eli paljon, tiheään, paljon hyvin tiheässä olevia ihmisiä, jotka on tosi erilaisia. Se tarkoittaa, että esimerkiksi kaupungeissa tämä toteutuu, on, on tota, eri uskontoja, eri kulttuureja, eri tota niin, alakulttuureja, mitä, mitä, ikinä, eri, eri, tota niin, eri tapoja, eri kieliä lähellä toisiaan. Kymmenen vuoden sisällä melkein 80 prossaa Euroopasta, Euroopan ihmisistä tulee asuun kaupungeissa. Noin neljä miljoonaa ihmistä kuukaudessa muuttaa suurkaupunkeihin globaalisti kaupungistuminen on niinku todella vilkasta. Vuodesta 2008 eteenpäin suurin osa maailman väestöistä on asunut kaupungissa. Mitä kaikkea urbaaniin ympäristöön liittyy? Esimerkiksi melki 25 prossaa vuonna 2014 Euroopassa kaupunkien, ei kun Euroopan ihmisistä, eli lähellä syrjäytymistä tai köyhyysrajaa. Kaupungeissa erityisen Suuri vaara on syrjäytymiselle ja, ja köyhyydelle. Tota, mä mainitsin jo sen diversiteetin, eli paljon erilaisuutta. Jumalausko vähenee, tota, kristinusko vähenee Euroopassa jonkin verran, huomataan, mutta varsinkin Pohjoismaissa niin kirkoista kirkosta erotaan. Okei, Euroopassa helluntailaisuus muuten kasvaa ihan pikkasen, 2,1 prossaa muistaakseni vuodesta jotain tällaista, mutta silti kristinusko pikkasen muuten vähenee. Suuri kasvava ryhmä länsimaissa on nons, on eli, eli ei mihinkään uskontokuntaan kuuluvat, mutta silti hengelliset. Muutama pointti vie tähän alustukseksi. Timothy Keller sanoi kymmenen vuotta sitten, että ihmiset siirtyy kaupunkeihin nopeammin kuin seurakunnat, eli se muistutti siitä, että seurakunnat eivät ole tajunnut sitä, että ihmiset on oikeasti siellä, me tarvitaan paljon seurakuntia. Hän sanoi, että tarvitsemme tuhansia, tuhansia uskovia vastaan tähän haasteeseen. Ihmisten kaupungeissa Jumala etsii ihmisiä. Ja viimeisenä pointtina haluan tähän alkuun heittää. Frost ja Hirsch heitti kirjassaan tämmöisen väitteen, että, että, meidän tulisi palauttaa seurakuntien lähetystyöliikehdintäolemus. Niin kuin ikään kuin ajatellaan, että seurakunta on lähetystyössä. Ympäristössä, joka on sen uskolle vihamielistä tai ainakin sitä hylkivää. Me ollaan tavallaan pakkosiirtolaisia maailmasta. Ja ainoa tie eteenpäin on, Frostin ja Hershin mielestä heidän, heidän tämän jo, jo pikkasen vanhankin kirjan, parikymmentä vuotta kohta vanhan kirjan mukaan on, ainoa tie eteenpäin on viimein tunnustaa tämä tilanne ja läpikotaisin kontekstualisoida, eli jotenkin tulkata tähän kulttuuriin se, mitä, mitä Kristus on evankeliumi tuoda tähän urbaaniin aikaan. Ja ehkä Markku Ojanin meille kertoo tänään, mitä kontekstualisoida tarkoittaa tarkemmin. En tiedä, ehkä me kuullaan jotain esimerkkejä siitä, kun urbaaniin ympäristöön on, on tuotu se evankeliumi Jeesuksesta niin, että se voidaan ottaa vastaan. Oletteko te nähneet, rakkaat panelistit, jotain esimerkkejä siitä, kun, kun evankeliumi on kontekstualisoitu hyvin tai, tai miten seurakunta on toiminut hyvin urbaani ympäristössä? Roni, tahdotko aloittaa? No joo, Ainakin siis tuossa Keravalla, mikä on, mä en asu itse Keravalla, mutta mä asun siihen rajalla, se on, se on oikeastaan meidän kotiseurakunta, jos voisi sanoa, vaikka toki nyt on ollut vähän vaikea käydä, käydä missään seurakunnassa, mutta tota, mun mielestä siellä on onnistuttu kahdessakin asiassa tosi hyvin. Toinen on sellainen, sellainen äitilapsi tai isälapsi, muskari, molempia siellä käy. Mä en tiedä, että onko ne ajatellut silleen, että täällä on varmaan paljon niin kuin, lapsi pieni lapsia ja vanhempia, aletaanpa nyt tekemään niille jotain, vai olisiko se enemmänkin mennyt silleen, että siellä on ollut joku, kenellä on ollut sydämellä, lähtee tekemään tuommoista muskarihommaa, ja sitten sitä kautta sinne on vaan alkanut tulla tosi paljon ihmisiä, niin kuin seurakunnan ulkopuolelta, ja se on niin kuin muskari. Mä en tarkalleen itse asiassa tiedä, miten ne sitä evankeliumia siellä pitää esillä, mutta tota, sen mä tiedän, että Siinä tulee tosi paljon, että ne on joutunut perustaa sinne toisen kokonaisen tilaisuuden sen takia, että ne ei enää mahu kaikki sinne samaan aikaan. Mun mielestä toi on tosi hyvä esimerkki siitä, että miten vastataan selkeästikin sellaiseen tarpeeseen, mikä siellä on. Eli äidit ja isät ja pienet lapset, ketkä on kotona, niille ei ole mitään tekemistä. Niin seurakunta tarjoaa, tarjoaa tollasta. Toinen, missä mä tiedän, että mikä sitten myös siellä ihan niin kuin, että ihmisiä on kastettu, että ne myös tekee tämmöistä leipä, leiväjako työtä, missä on tämmöinen tilaisuus, ja sitten siellä annetaan ruokaa. Ja mä en muista, mitä hyvä se Esa sanoi, että oliko se 20 prosenttia niiden seurakunta oli kasvanut tai jotain tyyli viime vuonna tai edellis, edellisvuonna, niin kuin osittain just tämän työmuodon niin kautta. Että siinä, on mun mielestä kaksi hyvää esimerkkiä. Huhhuh, kova juttu. Markku, osaatko jatkaa tästä? No, kun kerran esittelit mun kirkkohistorian opettajana, niin mun on pakko ottaa siihen nyt mennä oikein kauas historian. Eli siis mun mielestä, jos, jos puhutaan seurakunnasta ja urbaanista yhteistyötä, niin siis sitähän kristinusko oli alusta saakka. Siis eihän, eihän, me, eihän kristinusko ollut mikään maaseutujen liike, vaan, vaan urbaani. Mä just kattelin tuossa, kun opetin tuosta kristinuskon leviämisestä. Niin tota, Antioken seurakunnassa oli 63 kertaa enemmän ihmisiä neljä kilometrillä kuin Tampereella. Eli jos puhutaan, mikä se oli, moninaisuus ää, tiheä, tiheästi, niin mä, mä sanoisin, että se on kristinuskon koti. Eli tämän ei pitäisi olla meille niinku yllätys. Ää, käytännön esimerkkejä, en, en mä käytännön elämästä mitään tiedä, mutta tota, no, niin. niin. Mitään käytön esimerkkejä Oulusta tai, tai Oulaisilla ou tästä? Joo, no mä mietin, että mulle niinku palveleva seurakunta urbaanissa ympäristössä on niinku avain monella tavalla siihen, mitä me niinku ehkä haetaan takaa. Ja musta, mitä Roni sanoi tuossa, niin oli, mitä mäkin ajattelin, että, että silloin seurakunta on jotenkin onnistunut, kun me vaikka jouluna annetaan vähän sille kassillinen ruokaa ja sanotaan, että tässä joulua ihan konkreettisesti muutakin kuin vain, että jes, Jeesus syntyi, vaan me annetaan se niin kuin mahdollisuus olla osa sitä kristillistä perinnettä sitä juhlaa myöskin niille, joilla ei oikeasti ole normaalisti sitä, sitä mahdollisuutta ehkä omien, omien varojensa puitteissa. Ja sitten toinen oli just tämä sama, niin kuin silloin seurakunta onnistuu, kun me huomioidaan se ruuhkavuosia elävä lapsiperhe, mahdollistetaan seurakuntaa kokemus myöskin niille, joilla on ne pienet lapset, muutetaan seurakunnan tiloja niin, että, et kun äiti ja isä <tulee>, tulee seurakuntaan, niin heillä on sellainen olo, että Mä en ole ainoastaan tervetullut tänne, vaan myöskin se mun rakas pieni taaperoni on, on tervetullut tähän yhteisöön. Ja se, se, on minulle niin mulle ydin, yksi ydinjuttu, se palveleva seurakunta. Me palvellaan toinen toisiamme. Ja niitä, joilla jotka on niin kuin, ehkä muuten unohdettuja yhteiskunnassa. Toi Kiitos. Entä Jaakko? No, ehkä semmoinen toimivasta mallista, mikä nyt seurakunnissa varmaan ympäri maailmaa, kaupungeissa ja Suomessakin on paljon, paljon niin tämä vähäosaisten auttaminen kun kuitenkin, kuten tuossa juonossa ja totesit, niin köyhyys lisääntyy ja kaupungeissa se erityisesti nousee esiin. Tämä luokkaerot ja muut. Suomessa tietysti me eletään semmoista lintukotomaailmaa, että ei täällä se nyt niin selkeätä ole, mutta toki, toki täältäkin löytyy niitä, jotka tarvitsee apua. Ja musta siinä on monissa paikoin seurakunnat onnistunut hyvin, että on sitten niin kuin vastattu siihen tarpeeseen ja, ja tuotu esiin, ja sillä tavalla niin kuin tähän urbaaniin kontekstiin tuotu. Mutta toisaalta tämäkään ei ole mitään uutta, että tämähän jo apostolian teoissa jo leskille jaettiin, jaettiin ja vastattiin siihen tarpeeseen, köyhyyteen, mikä niissä urbaanissa ympäristöissä oli eri. Eli niin kuin se, on, se on toiminut siitä lähtien ja toimii nykyään musta ja hyvin myös tänä päivänä. Joo, tos, Kiitos. Tulee mieleen se, että me ollaan Suomessa mun mielestä sinä mielessä kristitty maa ja yhteiskunta jopa Pohjoismaissa, että meillä myös yhteiskunta tekee tosi paljon niin kuin köyhistä auttamista. Ongelmahan tietysti on se, että mikäli ajat kovenevat ja, ja kulttuuri ja mahdollisesti tota niin, poliittiset päätökset, niin, niin ollaanko enää niin niin kristillinen tässä mielessä, että sitten me ollaan nytkin voitu luottaa ehkä vaikka vapaa kristillisen seurakuntina, että hei, että se köyhäin apu tulee yhteiskunnalta, mutta tota niin, ehkä ei niin paljon enää tulevaisuudessa, vai onko tähän mitään pointtia? Siis just, just tänä aamuna katsoin tuossa uutisia ja siinä, oli, siinä, todettiin, että, että määrin, tai siis ihmiset ei enää hakeudu esimerkiksi vanhusten hoitoon, Moni suunnittelee sitä, että he aikoo lähteä pois siltä alalta, koska se on eettisesti liian raskasta, ja on fyysisesti liian raskasta. Niin mä näen sen, että me ollaan astumassa sellaiseen jälkikristilliseen aikaan, jossa just ne heikoimmat, vähimmäis, pienimmässä asemassa yhteiskunnassa olevat, niin heitä ei enää arvosteta. Sama lapsi lasten parissa, jos mennään sinne varhaiskasvatuksen maailmaan. Ei haluta enää mennä varhaiskasvatuksen töihin, koska se on niin rankkaa. Ja mun mielestä siinä nähdään se, että, että, me ollaan ajautumassa pois siitä, mistä sä sanoit, että yhteiskunta kyllä huolehtii pienimmistä. Eli me ollaan, me ollaan kylmentymässä, ja sitten, eli meidän taisteluseurakuntana olisi niin kuin sitä kylmyyttä vastaan, tai sitten, oisko se joskus jopa hoitohenkilökunnan tukemiseen. Esimerkiksi mä olin meidän, meidän tutuille maahanmuuttajille, mä ajattelin, että me, me askarellaan kortteja niille, kun ne oli karanteenissa. Mä sain kuulla sen, että hei, ette te nyt voi tänne tuoda mitään kortteja. Ja samassa, kun mä kerroin tätä meidän maahanmuuttajatyöntekijöille, niin sanoi, että ahaa, meidän pitää mennä ilahduttaa niitä työntekijöitä. Ne on siellä tosi kovilla ja meillä kääntyy koko projekti, että hei, meidän pitää muistaa siellä ja siellä niitä työn, työntekijöitä. Ehkä tässäkin voisi olla muuten missio. Minä tuli tuosta. Roni. Joo, sitten mulla tuli sellainen ajatus kans tosta mieleen, että mulla on tota, yksi tämmöinen kurdilainen naapuri, tosi, tosi, hyvä tyyppi, ja tota, niin, mä itse huomenna menossa auttaa häntä hakemaan töitä, ja se koko tilanne aukesi silleen, että hän on siis tällainen niin kuin, jotenkin tosi anteeksi pyydellen, tai siis silleen, että ei missään mielessä ole sellainen henkilö, joka jotenkin, jos tulisi sellainen fiilis, että jotenkin niin kerjää tai haluaa sellaista apua, vaan jotenkin silleen tosi niin kuin sivulauseiden kautta kävi ilmi, että hän tarvii töitä, ja sitten jotenkin niin vaivalloisesti, mä itse asiassa sit itse silleen vaan ehdotin, että hei, mä voin tiedä, että sä laittaa sulle linkkejä, että mistä sä voit niin käydä hakemaan. Ja sitten mä laitoin silleen ne linkit, ja sitten se kiitti ja sanoi, että joo, tosi kiva, että mä voin käydä tuota, niin mä menen työkkäriin, niin ne auttaa mua siellä. Ja ei, ei silleen, niin kuin, että tavallaan sivulauseessa niin pyytää apua, vaan ihan vaan siis niin kuin kävi ilmi, että, ty, että hienoa, että työkkäri oikeasti auttaa näitä ihmisiä. Mutta sitten mä ajattelen, että se on mulle niin kuin tosi pieni vaiva, että mä voin ihan yhtä hyvin auttaa häntä täyttää ne niin kuin hakemukset. Ja sitten se sai vaan ajattelee sillä, että se on tosi hienoa, että jos oikeasti ei ole ketään, joka sua auttaa, niin yhteiskunta auttaa. Mutta olisiko musta itsestä kivempi mennä jonnekin niin kuin virastoon? Hmm. tekemään tollaista simppeliä asiaa, Jeep. vai olisiko musta kivempi, että joku mun kaveri, joka asuu ihan vieressä säästäisi muut sen vaiva. Niin siinä mielessä, niin kun, että vaikka valtio auttaa, niin toisaalta sen ei tarvi mun mielestä sulkea. Se on niin hienoa, että näin on, mutta sen ei tarvi sulkea sitä pois, etteikö vois itse niin kun sellaisissa simppeleissä asioissa auttaa myös. Niin varmaan, varmaan se on aika, siis, siis Suomen ihana järjestelmä on, on tosi upea, mutta tunnustetaan, että siinä on semmoista byrokraattista koneistomaisuutta vähän, vaikka meidän sosiaalityöntekijät on ihania ja sairaanhoitajat ja muut, tekee, mutta että mä luulen, että sinne koneistoon voi hukkua, eli tarvitaankin niitä yksilöitä siihen, se just vähän niin kuin väliin, että hei mä autan sua täyttää nämä laput. Ehkä tossakin on jotain tulevaan mission, niin kuin, oikeasti meidän kutsumusta tulevaisuudessa. Nämä on ihan huippupointteja tullut jo tähän kysymykseen, mutta miten seurakunta voisi sitten auttaa sitä isoa kansanosaa, kaupungeissa, jotka elää sitä kiireistä ruuhkavuosia aikaa. Ehkä, tota, ehkä, vähän uskontokriittinen väestön osa. On kova kiire. Ja tota, somesta tulee koko ajan juttua. Eli niin kuin ajatuksetkin on jo niin kuin, niin kuin packed. Siellä on niin tavaraa täynnä. Niin miten me pystytään, miten me voitaisiin niin evankeliumi tälle kansan osalle saavuttaa tai, tai tuoda Markku? Joo, siis sikäli kun mä ymmärrän, niin mielestäni niin nämä niin käytännön ovat, mitä niin kun esimerkiksi tässä on ollut, niin näähän on, näähän on kaikki hyviä esimerkkejä siitä, että mitä me voidaan tehdä. Mutta siis jos mä ajattelen itse niin periaatteellisella tavalla, niin se on ihan sama oikeastaan, mitä me tehdään. Konteksti, konteksti mun mielestäni kertoo sen ja tapauskohtaisesti, mutta siis meidän täytyy olla jollain tavalla merkityksellisiä. Elikkä Eli, eli me ei, me ei voida niin kuin, äh, odottaa sitä, että, että ensinnäkään a, meitä enää porukka ymmärtäisi, mikä kirkko on tai seurakunta on, tai että mitä evankeliumi on tai pelastuminen. Sitten taas toisaalta me, niin kuin, äh, me ei voida olettaa, että jos me julistamme sitä, niin, että sen merkityksellisyyden jotenkin ymmärtää. Vaan mielestäni niin meidän täytyy niin kuin, äh, sen tähden tuoda tämä meidän kroppa mukaan niin kuin tähän joka mun mielestä kuuluu kristinuskoon heti sieltä alusta saakka, jotta me voidaan niin kun olla merkityksellisiä sekä henk henkisesti ja ruumiillisesti ja tällä tavalla, ja viedä niin se koko paketti sitten. Se, että mitä se on niin kun käytännössä, niin minusta aina, aina niin yksittäistilanne kertoo sen, tai niin Ronin esimerkki esimerkiksi just näin. Minusta tämä on yksi sellainen, mutta ei tästä voi luoda mitään mallia niin silleen. Et se, on, se on enemmänkin sit sitä, että me ollaan valmiita tekemään, sitä mitä kukin tilanne vaatii. Eli kroppa mukaan tarkoitatko siis, että jotain muutakin kuin julistusta? vai? Mä, joo, ja mä tarkoitan sitä, että kun me liian, liian äh, paljon mun mielestä niin vieläkin mielletään niin evankelimi ja pelastus, me mielletään se jotenkin semmoiseksi niin tavaksi ajatella tai ideologiaksi tai jotain muuta, ja me, ei, niin kuin, me unohdetaan se, että jos Jeesus teki ihmeitä, niin ei ne ollut pelkästään pään sisäisiä ihmeitä, vaan siellä oikeasti niin kuin kosketeltiin niin kuin koko elämää, ja se on se, on, niin kuin se pointti. Entä Jaakko? Joo, mä, tässä vähän ehkä on velkaa kellerille näistä ajatuksista, mutta, mutta ajattelisin, että kun me ollaan täällä kaupungissa seurakuntana niin, ja tämmöistä urbaanien ihmisten keskellä, niin seurakunnan tulisi olla niin näkyvä, se varmaan vähän sama, mitä tämä merkityksellisyys on, että, että meidän pitäisi olla uskottavasti näkyviä, että, että niin kun, kun tämmöinen urbaani ihminen jotenkin on tekemisissä meidän juttujen kanssa, niin se ei sitten niin tarvitse matkustaa aikakoneessa jonnekin ties mihin vuoteen, vaan että se niin kuin jollain tavalla pystyy olemaan mukana siinä, mitä tapahtuu, ilman että me vaadimme häntä muuttumaan toisenlaiseksi ihmiseksi, kun hän on jo siinä vaiheessa. Tietysti uskontelu on eri asia, mutta niin kuin muuten niin tämmöinen jotenkin uskottavuus ja semmoinen, semmoinen niin kuin ulkoinen olemus, että ollaan esillä, Fiksun näköisesti. Tietysti me ei tulla voittamaan maailmaa viihteen tuottamisessa ja kaikessa tässä, että se on ihan turha, turha taistelu, mutta niin, että oltaisiin jotenkin sama, samalla viivalla tai saman näköisiä, edes, mitä täällä tapahtuu. Toinen, mitä mä ajattelin, että olisi sosiaalinen oikeudenmukaisuus olisi tärkeää. Nämä köyhien vähävaraisten auttamiset, epätasa-arvot, uhrit ja kaikki tämmöiset, niin ne on kuitenkin nykyihmisille tärkeitäkin asioita. Ihmisille ne ihan ei uskovallekin, niin ne on tosi tärkeitä asioita ja meidän tulisi olla siinä, koska se nyt on meidän DNAta myös, seurakunnan DNAta, että meidän pitäisi olla niissä esillä ja toimimassa ja vaikuttamassa käytännön tasolla sekä sitten niin kuin korkeammalla tasoilla myös. Ja minusta niin tämä monikulttuurisuus on tärkeä juttu, ei ainoastaan vain niin kuin eri kansalaisuuksien hyväksyminen, vaan että hyväksytään sekin, että vanhoilla, nuorilla, keski-ikäisillä, ties millä ikäpolvella, ja niillä on eri kulttuurit. Ja niiden sisällä on eri kulttuureja, alakulttuureja, ties mitä kulttuureja. Ja, ja niin teki musta tuntuu, että seurakunta on joskus jämähtänyt semmoiseen yhtenäiskulttuuriaikaan, jota me yritetään ylläpitää väkisin ja, ja niin pukeutua samalla tavalla ja samat laulut ja kaikki pitää olla ja muuten. Mutta se ei, tämä maailma ei enää ole semmoinen, että se ei se yksinkertaisesti onnistuu, niin seurakunnan pitäisi oikeasti pystyä olemaan monikulttuurinen yhteisö. Toi on kyllä, niin kuin, no tuosta voisi kokonaisen yhden paneelin pitää siitä, miten, miten, toimia monikulttuurisena seurakuntana. Ja, ja tavallaan, tota, joo, mutta me ei mennä nyt siihen syvemmälle, mutta kovia, kovia, pointteja. Ja toisaalta mulle se sun eka pointti jotenkin kolahti, kolahti minkä sanoit, nyt mä jo unohdin sen, niin, niin onneksi säästän. Niin se uskottavasti näkyvä. No joo, se on kova juttu vaan, että koska tota, Mielestäni esimerkiksi helluntailiike ja monet muut herätysliikkeet on ollut sellaisia, että ne on, ne on siis helposti lähestyttäviä. Eli niin Muillakin kirkoilla on ollut ehkä niin oikea -opillisempi sanomakin joskus, mutta tän on niin se ja ymmärtänyt ja se on ollut helppo saada ote siitä. Eli ehkä nyt sitten meidän pitäisi uskaltaa olla helposti lähestyttävä tälle ajalle. Katja. Joo, mulla oli kaksi, kaksi pointtia, katsotaan minkä verran saanut minun avata niitä. Ensimmäinen oli niin aito kohtaaminen mikä mun mielestä pysäyttää sen kiireisen kaupunkilaisen myös. Meidän niin urbaanissa ympäristössä helposti ihmisistä tulee sellaista tusina tavaraa. me vaan virrataan, tämä umpa, urbaani ympäristö on puitteet. me voidaan vain niin virrata toinen toistemme ohitse ja kiireessä kulkea läpi ostoskeskusten ja sen, sen maailman, missä me eletään, ja meillä on hirveä kiire koko ajan, ja mun mielestä... Niin kuin, Yksi seurakunnan mahtavimmista jutuista on se, että me voidaan pysähtyä. Yksi vanha Exitin piisi sanoi, että minne meillä on niin kiire. Ja mun mielestä seurakunta voi olla se paikka, missä me pysähdytään ja kysytään, että mihin meillä oikeasti on kiire. Ja sitten samalla sitä samaa viestiä viedään sinne meidän työpaikoille ja missä me tavallaan kuljetaan ihmisten kanssa, että hei, että mihin meillä on niin kiire. Mikä, mikä, mikä tämä on, tämä oravan pyörä? Mihin, mihin sä oot menossa? Mihin sä oot matkalla? Ja jotenkin sitä kautta niin kuin kohdata ihmisiä aidosti ää, ja nostaa sitä joka ikisen ihmisen niin kuin ihmisarvoa. Ja, ja siinä mun mielestä tämä aika, me voidaan olla niin kuin vasta vastanarratiivi, että kun tämä yhteiskunta sanoo, että jokainen on vain tusina tavaraa, niin me sanotaan seurakuntana, että ei, että sä oot ainutlaatuinen, sä oot arvokas, sä oot, sä oot ihmeellinen, sä oot, sä, oot, sä, oot, sä oot ainutkertainen ihminen. Mikä on se sun tarina, mihin sulla on kiire? Ja, ja mun mielestä se on niinku yksi yks iso juttu. Mut miten, miten tämmöinen, säkin oot perheen äiti ja, ja uralla etenevä, varmaan väitöskirjaa teet nyt tai, tai lähiaikoina, niin mit, mistä se voima nyt sitten kohdata aidosti tässä kaiken keskellä? <tri> niin, <tri> en mä tiedä. Mun mielestä mä itse niinku koko ajan pyrin, pyrin taistelemaan sitä vastaan, että et mä niinku näkisin ihmiset vaan, vaan sellaisena... Äh, mun elämää rakentamana materiaana, vaan hmm. <laughs> pyrin niinku, niissä omissa kohtaamisissa, kun mun niitä on nyt harvoin, etä, arki poistaa, niin ehkä korostuu se, että kun me niin. nyt näemme ihmiset kasvoista kasvoihin, niin mä oikeasti arvostan ihan jokaista heitä hmm. ja niitä kohtaamisia, ja ehkä vähempi on parempi, ja taistellaan jotenkin sitä, niin. vastaan, hmm. sitä kiirettä vastaan. Niin. Joo, ja kyllä toi pitää, anyways, tämä oli niin tosi oleellinen pointti. Haluaisitko ennen kuin annan Ronille puheenvuoron, niin sen toisen pointin sanoa? No voin sanoa, mun toinen pointti oli sit tää, niinku uskomat, uskottomuuden harha, Us, että ihmiset ei enää olisi niinku mm. uskonnollisia, tämmöinen uskonnottomuuden harha. Eli äm, professori David Turfjell tuolta naapurimasta Ruotsista, niin hän totesi, että, että, itse asiassa ihmiset ei välttämättä ole yhtään vähemmän uskonnollisia kuin ne oli 1950-luvulla. Mutta meidän käsite ja määritelmä uskonnollisuudesta on muuttunut. Eli me me puhutaan uskonnollisuudesta nykypäivänä hyvinkin sellaisena kapeana ajatuksena siitä, että pitää olla henkilökohtainen suhde Jumalaan, sinulla pitää olla tiivis suhde siihen yhteisöön, jossa sinun pitää harjoittaa niitä uskonnollisia rutiineja ja, rituaaleja, ja silloin saat uskonnollinen. Ja tässä, jos me tällä käsitteellä katsotaan niitä uskonnollisia ihmisiä, niin siinä tulla niitä on tosi vähän. Mutta jos me sitten mentäisiin siihen, mitä tässä nostettiin esille, että kysyttäisiin niitä kysymyksiä, että, että mikä on sun mielestä oikeudenmukaista, mikä on oikein, mikä väärin, mikä on elämän tarkoitus, niin mä oon ihan varma, että meidän kaupunkiympäristössä on lukemattomia ihmisiä, jotka pohtii tällaisia syviä hengellisiä kysymyksiä. Toi on kyllä kova juttu, ja, ja mietinpä nyt vaikka suomalaista hevimusiikkia, niin siellähän on, sanasto on tosi usein nykyään, niin se karvanen suomalainen mies, niin se onkin niinku tosi lähe, lähellä hengellisyyttä mun mielestä se, se puhe. Roni ja sitten Markku. Joo, tuli vaan mieleen niin kun, ja oikeastaan vähän samaa, mitä Katjakin sanoi, että silleen, mä ajattelen, että niin lähimpänä ehkä semmoista jumalallista tai jumalan mielenmukaista niin suhtautumista, mitä ihminen voi toiselle niin osoittaa, semmoinen, niin miten vanhemmat suhtautuu lapsiin, niin jos silleen seurakuntana jotenkin pystyy se yhteisö suhtautumaan tähän alueeseen vähän niin kuin vanhemmat suhtautuu lapsiin. Eihän vanhemmillakaan aina ole kaikissa tilanteissa aikaa niin kuin, että on ne oikeat hetket, milloin sitä aikaa on ja se on mm. ihan fine. Mutta sitten kun se joukko on iso mm. ja se on semmoinen yleinen niin kuin ajatus, että jos vanhempi näkee oman lapsen että se palelee, niin sehän vie sille, antaa sille vaatteita. Et sellainen, ehkä semmoinen suhtautuminen voisi olla niin kuin sellainen aika niin kuin realistinen ja kevyt ies jopa. Ei se ole sillä rankkaa niin kuin olla. No, mä, mä heti sain semmoisen mielikuvan, mennään helluntai mystiikkaan, että me rukouskokouksissa ruvetaan ajattelemaan, että he, tässä on meidän kaupunki ja me halataan sitä. Että meidän niin kuin asenteeksi tulisi se, että no. tämä on, on se itse asiassa, mitä meidän rukouksenkin niin kuin, tarkoitus on. Ja sitten ehkä se voisi avata tuota asennetta. Markku? Niin, mun tuli tuosta Katjan, Katjan puheenvuorosta mieleen se, että siis mä ajattelen niin, että Ihmiset on, ei ole muuttunut 2000 vuodessa siinä suhteessa yhtään miksikään. Eli niillä on ihan, ihan samat kysymykset Jep. hengellisyyden suhteen kun oli, oli, oli niin kuin oli alussakin. Ja, ja niin kuin itse kun luin esimerkiksi sitä Hurtaidon kirjaa, jossa, jossa hän pohti, että miksi ihmeessä kukaan tuli uskoon niin kuin ensimmäisen kolmen vuosisadan aikana, ja hänen vastauksensa oli niin tylsät kuin rakastava Jumala ja ikuinen elämä. Ja mun mielestäni, jos ne päti silloin, jolloin ihmiset saattoivat menettää henkensä sen tähden, että ne niin kyllä kiireinen kaupunkilainen tänäkin aikana, niin kyllä ne samat vastaukset pätee, mutta meidän ongelma on se, että me, me, meitä niin kuin mielletään vääränlaisen, niin kuin uskonnon edustajaksi tietyllä Joo. tavalla. Että meillä, on, meillä on ikään kuin historiallisen kristinuskon rasite, josta meidän täs päästä irti ja jotenkin pystyä edustamaan sitä niin kuin aitoa kristillisyyttä uudella tavalla. Huhhuh, Hurttaarolta eli ikuinen elämä ja rakastava Jumala. Näin on. Aika kovia avaimia. Täytyy myös muistuttaa, että ensimmäisenä vuosisatoina kristittyjä sanottiin ateisteiksi. <tos> <tos> Pitääkö meidän sekin ottaa? Olen tätä muinaista ateistista uskontoa koska meillä ei ollut montaa Jumalaa, vaan yksi rakastava Jumala. Haluan nostaa tähän loppuun, ennen kuin mennään seuraavaan kysymykseen, sen Katjan pointin tosiaan tuosta aidosta kohtaamisesta. Hän filosofina on sitä asiaa tutkinut enemmänkin Emmanuel Levinaksen työstä, ja ottakaa häneen yhteyttä, jos asia kiinnostaa. Mutta se on vaan kova juttu, ja itselle tuli jotenkin sen, että kai se meillä jokaisella sitten lähtee siitä, että sitten se tulee se henkilökohtainen mystiikka, ja se aamun kaksi minuuttia Jumalan kanssa, että Herra, auta mua tällä viikolla tänään jotenkin näkeen ihmiset niin kuin sä näät, Ja, ja tuo siihen mun kaipuuseen sitä sun vanhem... Niin kuin halaa sä mua, että mä voisin edes jotain halata tänään, niin sanotusti. Mutta me nähdään myös semmoinen ilmiö nyt sitten kasvavissa kaupungeissa, että jengi valuu lähiöihin. Öö, öö, tulee tämmöisiä satelliittikaupunkeja. Ja tota, Kirkoissa huomaa sen, että niin kuin ei ole parkkipaikkoja tulla vaikka keskustassa sijaitseviin kirkkoihin, esimerkiksi meidän tapauksessa, kun asutaan tai meidän kirkko on täällä keskellä kaupunkia. Miten tämmöiseen lähiöityvään kaupunkihaasteeseen voisi vastata, Jaakko? No varmaan sille, että valittaa, että ihmistä ei tule tänne. No ei vain edes Ehkä se on niin yksinkertaisesti, että mennään sinne, missä ne ihmiset on. Eli että seurakunnan pitää tulla niihin lähiöihin mukaan tavalla tai toisella. Meillä on Tampereen helluntaiseurakunnassa on tämä Pirkkala kampusprojekti, joka on nyt yksi esimerkki tämmöisestä, että pyritään istuttamaan ihan tämmöinen seurakunta Pirkkalaa, joka tässä on tämmöinen lähi oma kuntansa, mutta hyvinkin kiinteästi yhteydessä Tampereeseen. Niin, ja vähän sitten haaveilla, että tämmöisiä kampuksia voisi olla enemmänkin ympäri tätä kaupunkia. Eli minusta tämmöinen niin jalkautuminen ihmisten pariin on se ainut keino, millä voidaan olla näitä, näissä tuota, ihmisten, ihmisissä mukana. Ja tietysti tämä netti on myös yksi keino, millä päästään ihmisten koteihin joka puolella. Sä oot jossain vaiheessa kampusajatteluun liittyen puhunut pienryhmistä. Mikä, mikä, sun pointti siinä on? No pienryhmistä sille, että, että niin kun yksinäisyys on yksi asia, mikä urbaanissakin todellisuudessa tulee esiin ja vielä niin kuin vahvistuu, koska, koska ihmisiä on ympärillä, mutta sitten ei kuitenkaan, kuitenkaan sitten ei ole kohtaamista eikä niin kuin todellista yhteyttä toisiin, niin, niin sitten sillä tavalla, kun luodaan pienryhmiä, niin sen, siinä on helpompi kohdata ja tulla kohdatuksi. Ja sitä kautta niin kuin nämä ihmiset, jotka ovat vaikka lähiöissäkin, niin ne voi tulla tämmöisiin pienryhmiin ja kokea siellä sitä kohtaamista ja läheisyyttä. Ja, ja sitä kautta niin kuin, Yksinäisyys vähän helpottaa, Ei voi olla semmoinen lämpimämpi olo. Ja eli jopa sä, ehkä Jeesuskin voi ruveta kiinnostamaan. Mutta. Eli sä väität, että tota, et me saavutetaan evankeliumilla lähiöityvää kaupunki, kaupunkikontekstia, niin esimerkiksi luomalla tämmöisiä paikallisia satelliitti- tai, tai tota, niin kampusseurakuntia ja tekemällä pienryhmiä. To, taas tosi semmoinen niin kuin, takaisin alkuun, ymmärtääkseni niin kuin, Uudet kirje, että on kirjattu seurakunnille, jotka oli noin, noin just tämmöisen niin kuin korkeintaan 15 hengen kotiporukoita. Ehkä maksimissaan lähelle 50 saattoi olla se kokoontuminen. Niitä taas kutsutaan takaisin juurille kova juttu. Onko sillä lisättävää tähän niin kuin lähiöiden saavuttamiseen? Mä haluan hypätä heti semmoiseen kysymykseen, kun löytyykö helluntai-seurakunnan ja lähetyksen historiasta jotain esimerkkejä, joko, joko vältettäviä tai sitten semmoisia, mitä me voitaisiin toistaa, joko helluntaseurakunnan seurakunnan lähetyksen tai sitten niin kuin muun, muun seurakunnan lähetyksen historiasta. Öö, esimerkiksi Katja, mä ymmärsin, että sulla saattaa jotain näkökulmaa tähän. Joo, tota... Um... Mä oon kaivellut historian kirjoja tuolla Oulussa, Oulun, Oulun seurakunnan menneisyyttä pohtinut paljon. Ja sieltä löytyy tämmöinen huikea tarina äh, naisesta, Annikki Raatikaisesta, joka äh, rupesi, siis perusti käytännön pakosta, ja oli hyvin tai niin, niin lasten se oli aluksi tämmönen, äh, hän ei ollut aluksi Oulussa, mutta, mutta niin kuin pienellä, pienellä, kunnalla ensin, ja, ja sitten... Äh, hän perusti sellainen niin lastenkodin, koska ympäristössä oli suuria perheitä, jotka, jotka ei pystynyt pitämään huolta niistä lapsistaan. Ja hän myös hoiti kehitysvammaisia ja, ja sitten, ä, romaanilapsia. Ja, ä, sitten hän muutti käytännön pakosta jälleen urbaani ympäristö, jotta näillä lapsilla olisi paremmat mahdollisuudet käydä koulua. Ja siinä hetkessä sitten Oulun seurakunta totesi, että, että, että hei, me voidaan tässä auttaa. Ja, että naisen ei tarvitse etsiä kunnallista asuntoa, vaan rakennetaan lasten koti. Ja, ja Hellu tai seurakunta rakensi, rakensi näille lasten kodin näille lapsille. Ja tässä oli minusta mielenkiintoista, kun he sitten haki rahaa niin rahautomaattiyhdistykseltä tämän lastenkodin rakentamiseen, niin he totesivat, että kunta tappelee siitä, kunnat tappelee siitä, että kenen pitäisi huolta, pitää huolta näistä romaanilapsista, niin me halutaan nyt ottaa tämä ja me, me pidetään niistä huolta. Ja mä mietin siinä, että mikä tämä on niin tähän, tähän, päivään, tähän päivään tämä pointti, niin oli se, että et ketkä meidän yhteiskunnassa on niitä, joista kunnat tappelevat. Kestä, kukaan ei halua pitää huolta. Missä, paik missä me voitaisiin olla seurakuntana palvelemassa tätä, tätä kaupunkia, ja mennä siihen ja sanoa, että me halutaan auttaa, me ollaan valmiita, me, me ei lasketa kustannuksia. Ja sitten tästä Annikki Raatikaisesta todettiin, että, että eihän ne kuntien rahat pitänyt huolta niistä lapsista, edes, vaan hän joutui tosi paljon tekemään lisää töitä, että hän niinku pystyy elättämään niitä lapsia. Ja mun mielestä se osoittaa sitä kristillistä rakkautta, että me ollaan valmiita menemään se ekstra askel, tekemään enemmän kuin meiltä vaaditaan. Ja se on hieno, hieno asenne tähänkin päivään. Missä on ne ihmiset, keistä kukaan muu ei halua pitää huolta eikä kukaan muu halua kohdata? Huh huh. Onko jollain jotain lisättävää? Mulle tuli semmoinen mieleen, että tänään, tänään luin sitä jo aiemmin mainittua kirjaa, ja siinä puhuttiin tällaisesta, tämä ei ole käytännön esimerkki, tai sitä siis liittyy tuhansiin käytännön esimerkkeihin. He sanottiin, että tätä aikaa saavutetaan tarinoiden ja ihmettelyn voimalla. Tämä oli semmoinen, mitä heitettiin. Heti tuli mieleen, että... että niinku, vapaakristillisessä ja liikkeessä nimenomaan tarinoihin siihen, että hei, mä en tiedä noista sun kysymyksistä, mä en osaa vastata kärsimyksen ongelmaan, mutta mä tiedän, että Jeesus on kohdannut mua ja muuttanut mun elämän tai whatever. Niin että tarinoiden voima tai sitten, niin kuin, tai sitten jopa, jopa raamatun tarinoiden voima. Tai sitten niin kuin ihmettelyn, jos tuli, tuli jännä niin kuin näkökulma, että itse asiassa se nosti tämmöinen kaveri, kuin, tai itse asiassa tämä Frosty Hurst, niin kuin, sen, että, että, että sen yhteisen ihmisyyden kautta, että tavallaan, joka taas meiltä herätyskristityltä helposti puuttuu, että meiltä, että niin nämä kaikki ihmiset on tämän saman kuolevaisuuden edessä. Tämän saman edessä, että vitsi kun ei tiedä, että niin kuin mikä virus seuraavaksi mutatoituu ja niin kuin, meneekö työpaikka alta. Että kaikki on siinä. Tai sitten niin kuin yleensä kuolevaisuuden edessä. Tai sitten kauneuden edessä. Niin kuin sen, että miten tämän kaiken keskellä on tämä elämä... On sitten tässä jotain ihmeellisiä niinku kauneuden hetkiä. Se on niinku ihan universaalia. ja uh, ja Frost sanoi, että jotenkin niinku, tässä on se, minkä, miten tämän ajan ihminen saavutetaan. Jos me uskaltaisiin tulla siihen, niinku, rinnalle vaikkapa niihin kauneuden hetkiin tai sitten niinku, tota, jotenkin tulkitsee niitä meidän näkökulman kautta, tuomaan, tämä on se mun tarina, miten mä näen tämän kaiken. Mua inspiroi ihan sairaasti tämä. Sitten tietysti tähän lisättynä se, minkä jo varsinkin Katja ja moni muu mainitsi, se extra, loving and, and, focusing on Jesus oli, oli, niitä niiden juttuja, ihmettely, tarinat. Extraordinarily loving, eli rakkaus ja, ja focusing on Jesus ja tämmöiseen niin Jeesusmaiseen. Inspiroiko tämä jotain, jotain lisää Roni. No, tuli sellainen ajatus, ajatus mieleen, että, että tota, kyllä mä niin kuin jollain tavalla näen, että toi 2012-2014, niin meillä oli sellainen Ian Boys, niin kuin tällainen nuorisoräppihomma, homma, mikä oli sen aikaa, niin sellainen kuitenkin, kyllä sillä oli aika paljon loppujen lopuksi niin vaikutusta, vaikutusta, ympäri Suomea ja saa, mut silleen niin ajattelee, että, että loppujen lopuksi siinä oli kyse lähinnä siitä, että oli tyyppejä, jotka halusivat vain niin yksinkertaisesti niin kuin palvella Jumalaa, ja sitten oli jotain, mitä tykkäs niinku tehdä. Ja sitten kun ne kaksi asiaa kohtas, ilman, ei siinä ollut mitään suunnitelmaa siitä, mitä on, niinku, mitä, mitä, on niinku tuleva. Oli vaan se, että halutaan palvella Jumalaa tavalla tai toisella, ja sitten huvettiin tekemään asiaa, mistä me tykättiin. Ja sitten se jotenkin niinku, tavallaan tuli kaikille yllätyksenä, että yhtäkkiä olikin tosi paljon niinku kaiken näköistä. Niin, se saa mut ajattelemaan silleen, että monesti kun puhutaan tälleen vaikka nyt urbaani, niin kuin miten tavoitetaan urbaanit ihmiset, niin monet voi kokea semmoista jopa, että on vähän niin kuin itse ulkopuolella siitä niin kuin koko asiasta. Mm. Ja sitten siitä tulee vähän semmoinen taakka, että ei hitsi, että kyllä munkin jotenkin pitäisi olla nyt niin kuin tätä tekemässä, mutta mä en koe itteeni yhtään urbaaniksi. Mutta sitten samalla me kaikki niin kuin eletään täällä, me ollaan sitä, niin kuin, ei me tarvitse yrittää niin kuin olla tämä meidän ympäristö, vaan me eletään täällä. Ja sitten kaikilla on varmasti jotain, mitä tykkää tehdä. Niin jos vaan haluaa niinku palvella Jeesusta ja sitten tekee sitä, mitä tykkää rukoille niin, ja on aktiivinen siinä, niin mä jotenkin vähän jaksa uskoa sellaiseenkin. Että se voi tuntua hirveän ahistavalta, että täytyy jotenkin yrittää olla jotain, pukeutua tietyllä tavalla tai muuttaa itsensä jotenkin niinku ulkoisesti. Että ehkä enemmän vaan sitä niin kuin silleen... Niinku rennosti, mutta kuitenkin tietenkin myös päämäärä niin päämäärä tai rohkeasti tehdä sitä, mistä tykkää. Ja, ja tota, ei kaikkien jutut, eikä kaikkien tehtävä olekaan, että siitä tulee joku hirveän massiivinen juttu. Mutta siitä voi tulla joku semmoinen, että sä vaikka leivot pipareita sun naapureille mm. ja se palvelet silleen Jumala. Kyllä, että se onkin tosi lähellä se, miten Jeesus voi sun kautta tulla esille. Aivan sairaan kova juttu. Plus... Sä mun mielestä myös niin todistit todeksi sen, mitä tässä nämä tota niin, teologit mainitsi, tai missiologit mainitsi sanolla kauneus, mutta siis musiikki. Eli yksinkertaisesti se taide, mitä mä jo elän niin kun, ja mistä mä nautin. Niin itse asiassa ei mitään sen ihmeellisempää kuin elä sitä, niin se, koska kun, se, niin kun se, se on vaan tunnustettava, että kyllähän teidän musasta tuli tämä... Niin lainausmerkeissä kauneus, siis semmoinen niin kuin oikeasti niin kuin hyvä meininki esille. Ja se vetää, että hei, tuossa on jotain tuossa musassa. Ja ette te niin vahingossa ollut siellä, niin kuin, että teitä, te olitte listoilla aika korkealla. Että sekin tuli siinä sivussa. Jaakko. Joo, tuohon kauneuteen vaan että tämä itse on tässä viime aikoina vähän harmitellut sitä, että miten seurakunta on menettänyt sen paikan, jossa aikoinaan niin kuin se paras taide, paras musiikki ja paras mitä ikinä taidetta, kauneutta tehtiin, niin tuli sitten kirkon piiristä. Kaikki nämä niin kuin arkkitehtuuriset jutut ja maalaustaiteet ja muut, niin ne, ne oli niin kuin kirkon, kirkon tekemä. Ja meillä ehkä niin kuin uskonpuhdistuksia ja siihen liittyviin juttuihin vähän johtuen, niin ollaan, ollaan jouduttu siitä vähän kauas ja jätetty näitä asioita pois, niin ehkä ne olisi niin kuin mahtava juttu saada seurakunnalle takaisin ja oikeasti ruveta tuottaa taidetta ja olisi tämmöisiä Ian Boysia ja muita, muita jotka niin teki sydämestään sitä, mitä he oikeasti haluaa ja mikä niinku näkee hyväksi. Taiteilijat, te olette jumalan, jumalan, kutsumia. Tässä muuten kannattaa tutustua semmoiseen amerikkalaiseen liikkeeseen kuin Culture Care, jossa puhutaan muun muassa tästä taiteilijoiden roolista tänä päivänä seurakunnissa tota niin, siltoina. Hei, kertokaa, otteko te keksinyt, millaisia innovatiivisia, luovia, rohkeita avauksia tämä aika tarvis seurakunnilta ja mihin haluaisitte seurakuntia haastaa. Ehkä jotain tota niin, esimerkkejä voi heittää myös. Markku. Joo, mun täytyy taas Tapanin mukaan lähteä niin kuin siitä, ei siitä käytännön esimerkistä liikkeelle, koska sen, <laughs> sen hakeminen, niin kuin, tota, toi toi, no ehkä se tulee tuolta maailmalta, mutta kyllä mä haastasin seurakuntaa niin kuin, edelleen, vaikka me tehdään sitä koko ajan, mutta jotenkin miettiin sitä, että mikä on niinku seurakunta ja, ja mikä on siitä taas semmoinen muoto ja toiminta ja kaikki, se, kaikki semmoinen, joka voi niinku muuttua. Koska tuossa esimerkiksi nyt varmaan menee päällekkäin se, mitä Katja sanoi sitä aitoudesta ja mitä Roni sanoi äsken, niin joskus minusta tuntuu, että me tehdään tästä liian teknistä, siis me tehdään tästä niinku liian vaikeaa, Me puhutaan esimerkiksi, että miten saavuttaa ihminen. Hyvänen aika. Mä törmään ihmisiin, ei, ei ne kauhean nopeasti mene S-marketissa. Kyllä mä en ne saavutan, jos mä lähden hiukankin pidemmän askelta, niin tota, ei, ei, ei siitä ole kyse. Mutta osaks mä olla kristitty? Ja, ja siis niinku nyt, nyt niinku haastaa, haastaa meitä sitä. Ja toisaalta sitten se, että mikä on niinku seurakunta ja mikä on se, niinku se kulttuuri, koska niin kuin, mulla on jotenkin sellainen ajatus, että me ollaan pikkasen semmoisen niin oman ajattelumme vankeja, joka estää meitä muuttumasta ää, nyt sitten ympäristön tarpeiden mukaisesti, ja se estää meitä löytämästä ää, sitten niitä vastauksia. Ja sitten niistä tulee vähän semmoisia väkinäisiä yrityksiä, tai me koitetaan luoda jotain mallia, joka toimii Pankokissa ja Helsingissä ja Keuruulla ja joka paikassa, ja kun ei semmoista ole olemassa mun mielestä. Eli siis sanoksaa että jotain oleellista meidän pitäisi löytää siitä, mitä seurakunta on? on niin, niin, siis mä, niin mä tarkoitan sitä, että minusta me, jäädään, me niin kun tuhlataan aikaa, me jäädään miettimään jotain sellaista, että tota, niin kun jotain tämmöisiä muotomenoja tai me, jotain meidän rakenteita tai me ollaan kiinni jossain. Ää, niin yhdessä toisessa yhteydessä ää, tässä hiljan puhuttiin sitä, että jos business toimisi yhtä hitaasti kuin kirkko, niin se olisi konkurssissa, siis ei, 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 ne voi toimia, koska ne meidän mutta kirkko ei meidän tavallaan hengellisesti konkurssiin koskaan, koska niin siellä on, meillä on aikaa miettiä 20 vuotta jotain sellaista juttua, jonka voisi päättää viikossa. Eli on, on, se nyt sitten niin kuin mitä tahansa, mutta että min, minusta, minusta niin kuin, me ei olla löydetty ehkä, tai me pidetään olennaisina jotain sellaisia asioita, jotka ei ole olennaisia Kiitos haastavasta. Heitosta, haluatko joku lisätä tähän? No, mä, mä mietin sitä niin kuin meidän helluntalaisiin juuria sieltä Asuusakadun herätyksestä. Ja, ö, niitä käytännön esimerkkejä, että siellä niin kuin, kohdattiin ihmiset ihmisinä. Kohdattiin kasvoista kasvoihin. Ö, ei ollut väliä sillä, oliko sä, niin kuin, olitko sä köyhä, olitko sä rikas, olitko sä, oliko sulla sosioekonominen status korkea vai malhainen, vai minkä värinen sun iho oli vaan se oli niin jotenkin liikehdintä, jossa sille ei ollutkaan enää mitään väliä. Ja musta tuntuu, että se tähän meidän aikaan päti ihan yhtä hyvin, se, että me niin kuin osattaisiin kohdata toisemme ihmisinä. Ja mä tykkäsin siitä, mitä sanottiin, että, että, ei meidän tehtävä ole saavuttaa ihmisiä, vaan meidän tehtävä on olla ihmisiä toinen toisillemme ja seurakunnassa ja maailmassa. Ja siihen meidät on kutsuttu. Ei, ei, ei saavuttamaan jollakin niin kuin, niin kuin ylhäältä alaspäin, vaan, vaan mä niin näkisin, että alhaalta ylöspäin, jotenkin sieltä niin kuin palvelemalla ja kohtaamalla. Oh, tässä tulee tämmöinen Katjan palopuhe, mutta siis mua niin ärsyttää se, että me jotenkin objektifoidaan ihmisiä semmoisiksi jotakin tuonne saavuttavaksi. Toivoa toi myös vapauttaa kristittyä, että hei mun ei tarvikaan koittaa saavuttaa niitä. Tämä tämmöinen kaveri kuin John Drain sanoi, että me, me tarvitaan semmoista niinku li, muu, jotenkin sen löytämistä, että Jumala jo toimii kulttuurissa. Ei enää ajatella, että Jumala tarvii nyt, että tämä jakkekin täällä nyt tästä Tampereesta huolehtii. Vaan että Jumala jo toimii ja silloin juttuja täällä meneillään vähän niin kuin losissa silloin. Ja sekin oli joku liikehdintä, mikä Jumala oli avannut globaalisti monessa paikassa Ja sitten liittymistä siihen, mitä Jumala jo tekee. uus asenteen niin kuin kääntäminen toiseen suuntaan. Viimeisenä kysymyksenä, Miten rakentaa yhteisöjä kaupungeissa, joissa uskovatkin ovat tottuneet näkemään toiset vain kasvottomana, anonyyminä massana? Jaakko ja sitten Katja. No palataan niihin, niihin, mistä äskenkin oli puhelin, pienryhmiin. Kun on paljon ihmisiä paikalla, niin ne on sitten massaa, mutta jos on vähän ihmisiä paikalla, niin ne ei olekaan enää massaa. Eli minusta se olisi niin yksinkertaista, että hajotetaan pienempiin yksiköihin ihmisiä, niin rupeaa sitten vähän niillä kasvojakin löytymään. Katja. Täällä on vähän hassu sanoa, että paljasta omat kasvosi. <laughs> en tarkoita sitä, niin kuin, että poistat maskit, vaan jotenkin, että kun oot ihmisten kanssa, niin oo läsnä. Aito, välittävä ihminen, ei vaan niin kuin, jotenkin saadaksesi itsellesi jotain, vaan ole niin kuin, valmis aina antamaan enemmän kuin itse saamaan. Musta siinä on niin kuin, jokaiselle seurakuntalaiselle haastetta. Et en osaa tätä sen kummemmin sanoa. Eli näin me palattiin no. siihen, mistä Katja aloitti aitoon kohtaamiseen, ja siihen jokainen meistä voi tulla, ja mä uskon, että ja, ja sitä jokainen meistä voi harrastaa, ja ehkä tulla itse kohdatuksi, ja, ja me tarvitaan sitä jokainen Jumalalta, saadaan sitä päivittäin, mutta voidaan olla tarjoamassa toisille, sitä tämä maailma tarvii. Kiitos, kun olit seuraamassa tätä paneelia, kiitos panelistit. Kiitos panelistit. Oli tosi mielenkiintoista keskustelua. Eikö se pohtii jotain tässä? Toi ihmisen kohtaaminen on kyllä aiheena sellainen, joka on mun mielestä jotenkin niin upea. Ja itse asiassa me kysyttiin meidän lapsilta tällä viikolla, että kun sä tapaat jonkun uuden ihmisen, niin mitä sä haluaisit siitä tietää? Ja meidän seitsemänvuotias poika sanoi, että no mä haluaisin kysyä, että olisiko se mun kaveri. Ja mun mielestä tämä lähestymistapa on just se oikea. Ei, ei, lapsia kiinnosta, kuka sä oot, mistä sä tuut, minne sä meet, vaan se, että hei, olisiko se mun, ka, olisiko se mun kaveri. Ja mä uskon, että tämä on just se ydin.